toinen absentti. Toi on vaan mun eka. Toinen. Mä laattasin ton suoraan. Laattasiks sä jo vai? Niin se jos mä tämän juon, niin jos mä laattan, mä laattasin. No niin juonut se. No niin. Älä. Mä haluan nähdä, että Matu vetää. Eikä mäkään. Mä haluan nähdä, että Matu... Oi! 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 Matu juoksa. Oi! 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 Norppa vetää mennä vähän täysin. No Norppa, vedä sä se absentti eka. Ei kun vedän samaa. Ei Matu vetää ekaan. Joo, Matu vetää ekaan. Mä ja Norppalla vedettiin jo. Ole se. Pidä sen sisään. Pidä sisään. Pidä sisällä. Pidä sisällä. Pidä sisällä. Vedä ykkösen siitä, ei mitään järkeä. Pakko vetää ykköstä, muuten se tulee ylös. Se tulee muuta ylös. Se tulee oikeesti ylös, vedä ykkösen. Noniin. Aloita kun kaveri lähtee käyntiin. Jos sä tunnet, mitä on absinttia, hermostomyrkkyä. Pidä se sisällä. Yritä väkisin pidättää. Ei vaan niin väkisin kun pystyy vaan. Niin kun sä pystyt pidättämään, tilanne on hyvä. Näillä mennään. Noin, sisällä pysyy. No niin, Anku-vuoro. Vai vetääkö sä Soni eka? Niin mun pitää Mä väliä. voin ekaan. Hei, jos sä laattaa, niin laattaa tuon väliin. Sohvan taane. No Ei niin, sä joo. laattaa. Ota tosti hyvä päällä. Jaa. Punchi olisi parempaa. No. Pidä sen sisällä. Pidä sen sisällä. Pystyis pitämään? Joo. Mikä ollaan? Tuli vähän se kova olo. Ei me nappaa saman tien. Tää toinen puuskel. Vedit se Norppa se vai? Joo. Norppa, haluatko sä toisen? Haluatko se Norppa kolmannen? No laattais sun on pakko. Kolmattakin. Anna se. Matu, mikä on fiilis? Otaks sä kolmannen? Ei se nyt on noin pahata. Hei, anna se kolmannen. Otaks kolmannen perään? Se on Soini ja mä olin pihalle. Jos se antaa se. No niin, kato. Anna se kolmas siihen perään. Ei, kun mä otan nyt. Eka tuntuu pahalta, toinen ei tunnu mistään. Jumalauta. Ei mennyt eka. Mulla on näin lähellä. Ei sit jäänyt vittu, mutta Mulla tuntuu eka niinku tosi pahalta. Toinen vittu se vetää vaikka. Mont huivi saman kerran. Jumalauta. Näin lähellä. Älä vaan.